Uskokaa tai älkää, mutta nämä Padasjoen Nyystelän kyläläiset ovat kävelymatkalla maailman ympäri. Onneksi tätä 40 000 kilometrin matkaa ei tallustella yhteenmenoon, vaan kävelijät pysyttelevät täällä kotikulmillaan ja kirjaavat ylös kilometrejään. Samalla he yrittävät pitää Padasjoen muut kylät takanaan kilpailussa. Ja ne menee ihan omalla. Hey, these Yorkies! 4 kuukauden kävelyn jälkeen Nyystölän kylä on täällä vajaassa 24 000 kilometrissä toisena ja maakeski on niukasti johdossa noin 27 000 kilometrillä. Miten tätä maailman ympäri kävelyn etenemistä oikein seurataan? No, jokaisen kylään on valittu semmoinen yhteyshenkilö ja hän sitten kerää kuukauden loputtua tulokset, nämä kirjatut kilometrit, joita jokainen kävelijä sitten siitä omasta kortistaan on käynyt kirjaamassa sitten kuukauden loputtua 3 päivän aikana. Ja sitten 4. ja 5. päivän aikana sitten yhteyshenkilön tehtävä ilmoittaa tänne minulle se ja minä sitten käyn veivaamassa näitä pallukoita täällä paikalla. Me ollaan kävelty paljon. Että voitette sitten. Ei ole ihme, että idea Padasjoen kylien välisestä kävelykilpailusta maailman ympäri syntyi juuri Nyystelässä. Kyläläiset innostuivat kimppakävelystä jo 1,5 vuotta sitten, kun täällä järjestettiin kävelykoulu. Tiistai-ilta on meidän kävelyillä. Paitsi jouluna, silloin ei käyty jouluaattona. No oman kylän kunnian puolestako täällä nyt kävellään? Ei vaan oman kunnon. Tässä ei ole kunnia ollenkaan, vaan oma kunto tässä ratkaisee ja niin kuin tässäkin näkyy, niin se on niin kuin jokainen saa voimia tästä. Onko tuo kävelyvauhti maailman ympäri sellainen, että siinä ennättää matkan varrella vähän vaihtaa kuulumisiakin? Kyllä, se on vähän sellainen sosiaalinen tapahtumakin toisessa vieressä. Siinä vähän kylän asiat laitetaan järjestykseen ja sen sellaista, mitäkin on tapahtunut. Ja sitten kun kävellään yksistään, sitten mennään vähän niin kuin maailman ympäri vauhtiin.